Kohtaus 1. Esittely. Nämä tässä ovat jedejä. Tämä on jedejen päällikkö. Örmykörmy. Yes sir, Mr. Yoda! Tämän kaikki varmaan tuntevat. Se on se, kukas se nyt olikaan? Niin, Darth Vader. Darth Vader. Darth Vader, Darth Vader. Tämä on kloonisotilas Ben, joka on Darth Vaderin ydinapulainen. Ja tämä on tämä ukkeli on semmoinen rebelli, joka on Darth Vaderin henkivartija ja seuraa Darth Vaderia joka paikkaan, vaikka tämä haluaisi erottaa sen, koska en mä nyt jaksa selittää. Kohtaus 2! Kohtaus 2. Sori. Kohtaus 2. Moi klooni! Mikäs tämä on? Se on matka-alus. Minä menen sillä. Okei. Pystyinkin päästiin siitä Vaderin ilkimyksestä. Ups, valomiekka jäi arvon sööri. Kohtaus 3. Minneköhän tämä menee? Hei!